Esittelemme uuden laitteen teippien poistoa varten, joka on nyt saatavilla verkkokaupassa. Koska tämä laite saattaa olla monille vielä tuntematon, haluamme kertoa hieman sen toiminnasta. Tätä poistolaitetta voi käyttää kuka tahansa, eikä sen käyttö vaadi erityistaitoja. Esimerkkinä otetaan pari käytettyä teippipidennystä. Ensin irrotetaan ne toisistaan ja sen jälkeen valmistellaan laite käyttöä varten. Laite on jo valmiiksi ladattu. Sen pohjassa on C-liitin, jolla voit ladata sen. Tilattaessa tämä laitteen mukana tulee latauskaapeli ja teline. Painamalla nappia laitteen pää kuumenee. Nappia ympäröi LED-valo, joka palaa painettaessa ja osoittaa, että lämmitys on käynnissä. Laitepään voi irrottaa ja siinä on terävä osa. Terä ei ole erityisen terävä, jotta se olisi turvallinen teippien poistoon eikä vahingoittaisi teippivirennysten päätä. Kun terä on kuumennettu, voimme aloittaa teippien poiston. Kevyellä painalluksella ja vetämisellä voimme irrottaa vanhan teipin. Lopputuloksena saamme siistin ja sileän pinnan, jolle voidaan asentaa uusi teippiosa. Koko poistoprosessi kestää alle 30 sekuntia. Tilaa ja kokeile itse. Tämä helpottaa huoltoa ja saat paremman ja siistimän lopputuloksen. The sun goes